Meillä on seuraavaksi kommenttipuheenvuoro, ja sen on luvannut pitää Teija Kirkkala. Hän tulee Vahanen Environmentista, joten Teija, ole hyvä. Kiitos Antoni ja hyvää aamupäivää kaikille. Mukava nähdä täällä taas paljon tuttuja ja vähän uusiakin kasvoja. Kiitos Björn hyvästä asiantuntevasta esityksestä. Se perustui vahvaan tutkimustietoon, että mulla ei vastaan sanomista missään tapauksessa ole. Pystyn täysin allekirjoittamaan kaiken, mitä sanoit. Lähinnä tämän kommenttipuheenvuoron rakensin niin, että tuon ehkä vähän jotakin lisänäkökohtia ja otan joitakin nostoja tuosta Björnin esityksestä liittyen hajakuormitukseen, etenkin maatalouteen, jonka parissa itse olen työskennellyt vuosikymmenet ja jota niin kuin tämän boreaalisen vyöhykkeen eteläosissa harjoitetaan intensiivisestikin. Vähän säännöstelykäytännöistä ja tästä biotaloudesta, menetelmistä ja prosesseista. Ja taustalla se ajatus tietysti, että tavoitteena on tämä vesistöjen vähintäänkin hyvä ekologinen tila vesipolitiikan puitedirektiivinkin mukaisesti. Maatalouden osalta tosiaan tuolla etelämpänä painitaan sen pelloilta huuhtoutuvan ravinne- ja kiintoainekuormituksen kanssa koko ajan ja on etsitty tehokkaita keinoja sen vähentämiseen. Ja maataloudessahan on todella paljon tapahtunut sinä aikana, kun ollaan oltu EU:n jäsen. Lannoitteiden määrä on huomattavasti vähentynyt, niin kuin tuosta taulukosta näkyy. Se on vähentynyt esimerkiksi fosforin osalta alle puoleen. Lisäksi on toteutettu paljon suojavyöhykkeitä, kosteikkoja, laskeutusaltaita ja monenlaisia muita vesiensuojelutoimenpiteitä. Mutta edelleen niitä ravinteita kuitenkin koko ajan huuhtoutuu sieltä pelloilta liikaa. Et mikä tässä nyt sitten mättää, kun mikään ei vaikuta. Ja yhtenä semmoisena isona ongelmana viime aikoina on nähty se, että peltojen kasvukunto, se on heikentynyt huomattavasti. Maat on tiivistynyt, niistä on orgaaninen aine suurelta osalta hävinnyt. Se on johtanut siihen vesitalouden heikkenemiseen ja siihen, että sieltä ravinteet helpommin huuhtoutuu, koska välttämättä kasvit ei pysty niitä tehokkaasti hyödyntämään. Ja niissä projekteissa, missä itsekin olen viime aikoina ollut mukana, niin on kyllä nähty erittäin oleelliseksi asiaksi se, että näillä intensiivisesti viljellyillä alueilla siihen peltojen kuntoon on kiinnitettävä erityisen paljon huomiota. Jos pystytään sitä orgaanisen aineen määrää lisäämään, pystytään lisäämään myöskin sitä valuma-alueen vedenpidätyskykyä, pystytään tehostamaan kasvien ravinteiden käyttöä ja sitä kautta vähentämään niiden huuhtoutumista vesistöön. Ja siihen on kyllä keinoja olemassa. Esimerkiksi viljelykierto, se on hidas keino, mutta se on sitten myöskin niin kuin kaiken kaikkiaan kestävä menetelmä. Tietysti voidaan käyttää myöskin erilaisia orgaanisia lisäaineita, joita sekoitetaan sinne peltoon, ja sitä kautta saadaan ehkä vähän nopeammin tuloksia aikaiseksi. Ja nyt sitten tässä viime aikoina kiertotalouden myötä on nämä kierrätyslannoitteiden käyttö tullut mukaan, ja niiden mukanahan sitten saadaan sitä orgaanista aineista myöskin sinne peltoihin. Ja tuosta valokuvasta nyt näkee, että mikä on se yksi ongelma myöskin tämän peltoviljelyn aiheuttaman kuormituksen kannalta, se on tämä ilmastonmuutos. Että tuossa on tuommoinen aika tyypillinen kuva Etelä-Suomesta, että kun välillä tulee lunta, sitten se sulaa pois, taas vähän tulee vettä tai lunta, ja kun ne sulaa pois, niin ravinteet huuhtoutuvat. Ihan niin kuin Björn tuossa äsken kuvasi, niin se vesi ei pääse talvella sit suotautumaan sinne maahan, vaan se huuhtoo siitä pinnalta tavaraan mukaansa. Sitten näistä säännöstelykäytännöistä, se oli hyvä, että Björnkin nosti tämän säännöstelyn esityksessään esille. Mehän nyt jo tiedetään se, että ilmastonmuutos nostaa lämpötiloja ja lisää sateita, ja erityisesti se lisää sateiden ajoittumista, ja etenkin Etelä-Suomessa ja rannikolla myöskin sitä, että missä muodossa se sade tulee. Et esimerkiksi talvisateet jatkossa tulee entistä enemmän vetenä, eikä niinkään lumena. Esimerkiksi Noora Veijalaisen väitöskirjassa on hyvin ansiokkaasti mallinnettu sitä, että miten meidän jokien
vuoden aikaisvaihtelu tulee muuttumaan. Eli kevättulvat pienenee ja sitten taas syksyn ja talven vesisateesta aiheutuvat tulvat kasvaa. Toisaalta myöskin kuivat kaudet lisääntyy, mikä aiheuttaa sitten esimerkiksi kalataloudelle haasteita ja taas viljelijöiden kannalta kastelutarpeelle. Säännöstelyohjeet on kuitenkin monin paikoin melko vanhoja ja perustuu niin kuin tavallaan siihen vanhaan hydrologiseen tilanteeseen, eikä tämänhetkiseen saatikka sitten tulevaan. Et itse ainakin näen, että säännöstelykäytännöt olisi otettava tarkasteluun hyvinkin laajasti ja ohjeistusta niiden osalta ehkä ainakin osin muutettava. Ja keskeisenä asiana vesiensuojelun kannalta, niin kuin Björnin esityksessäkin tuli esiin, on tämä vedenpidätyksen lisääminen siellä valuma-alueella eri keinoin. Myöskin se oli erittäin hyvä, että nostit tämän biotalouden esiin siinä mielessä, että nykyään aika pitkälti ajatellaan, että se biotalous on kaiken kaikkiaan ympäristön kannalta hyvä asia ja myös vesistöjen kannalta pelkästään hyvä asia. Mutta se ei välttämättä sit kuitenkaan kaikin osin sitä ole. Siinä on paljon hyvää, että materiaalien kierrättäminen kaiken kaikkiaan on tietenkin hyvä asia. Ja ravinteiden huuhtoutumisen vähentämisen osalta on hyvä se, että biomassoja hyödynnetään uudelleen, kehitetään uusia tuotteita ja käytetään esimerkiksi kierrätyslannoitteita. Otin tuohon nyt ihan valokuvat omista kokemuksista, kun sai ämpärillisen biokaasulaitoksen luomukelpoista mädätejäännöstä, joka on tuossa alemmassa kuvassa. Ja sitten yläkuvassa on mun chilikasvustot, joihin käytin tätä mädätejäännöstä. Ja kuten näette, niin se rehottaa varsin hyvin ja näyttää oma sienisatokin sieltä tulevan sitten kotipuutarhasta. Mutta iso kysymys mun mielestä on nyt tämä, että biotalouden myötä ainakin vaikuttaa siltä, että metsien hyödyntäminen entisestään tehostuu ja sillä tulee olemaan vaikutuksia hydrologiaan, valuma-alueiden hydrologiaan, sillä tulee olemaan vaikutusta vesistökuormitukseen, sillä on omat vaikutuksensa myöskin ilmastoon ja olen kyllä sitä mieltä, että tällä hetkellä ei riittävän hyvin tunneta niitä vaikutuksia. Eli tarvitaan hyvin monialaista tutkimusta ja semmoista kokonaisvaltaista näkemystä, kun näitä asioita tarkastellaan. Pitäisi pystyä ennakoimaan, mitä ne vaikutukset tulee olemaan. Ja siinä mielessä oli kyllä hyvä kuulla, että Oulussa on nyt käynnistymässä hanke, jossa kehitetään näitä menetelmiä biotalouden vaikutusten arvioimiseksi. No sitten noista menetelmistä ja prosesseista, niistä joitakin tiettyjä nostoja sieltä. Maankäytön rajoitukset on ilman muuta. Mä oon tähän nyt ottanut nämä samat, mitkä Björn otti ja vähän sitten jotakin kommentointia niihin. Eli maankäytön rajoitukset kyllä on varmasti yksi keino. Ylipäätään se hyvä aluesuunnittelu on keskeinen asia ja siinä mielessä sitten nämä maakunnat on kyllä myöskin avainasemassa. Suojavyöhykkeet oikein sijoitettuna, oikein hoidettuna, ne vähentää kuormitusta. Mutta kosteikkojen osalta sitten on paljon kysymysmerkkejä. On rakennettu hyviä kosteikkoja, jotka pidättää hyvin ravinteita, mutta suuri osa kosteikoista on kuitenkin valitettavasti sellaisia, että niistä ei sit kokonaisuudessaan ole kuitenkaan sitä vesiensuojeluhyötyä. Kaiken kaikkiaan niin kuin on äärimmäisen tärkeää, että kun kosteikkoja rakennetaan, niin hankitaan riittävästi sitä taustatietoa, tutkitaan alue kunnolla, suunnitellaan hyvin ja sitten vielä seurataan sitä kosteikon toimivuutta. Ilmastonmuutos ja nämä vetiset talvet tulee olemaan valtava haaste kosteikkojen kannalta. Tai ehkä liikaa on nojattu siihen uskoon, että kosteikot pelastaa meidän vedet, mutta ne ei sitä yksin tee. Sitten tuon soiden ennallistamisen osalta, joka on hyvä asia nimenomaan siinä mielessä, että sitä veden varastointikapasiteettia saadaan siellä valuma-alueen lisättyä, mutta sitten on kuitenkin hyvä tiedostaa se, että siitä on olemassa myöskin sellaisia tutkimustuloksia, esimerkiksi Sallantauksen tutkimuksissa, että
suon ennallistaminen voi jopa lisätä ravinnekuormitusta. Ja hän on tuolla Seitsemisissä tutkinut tämmöisiä karojen rämeitä, joita on lannotettu, ja niiden ennallistamisen vaikutuksia. Ja tuossa on suora lainaus yhdestä hänen esityksestä, että merkittävin ennallistamisesta seurannut vedenlaatumuutos oli fosforin huuhtoutumisen voimakas kasvu. Eli siinäkin taas se niin kuin taustatiedon hankkiminen, suon ominaisuuksien, suotyypin tutkiminen sekä sen historian tutkiminen oleellista. Niin kuin Björn sanoi, niin näiden puhdistusprosessien tehokkuuden mahdollistaminen on oleellista. Mutta nostaisin sieltä nyt niin kuin kaksi tärkeintä asiaa esille. Eli kuormituksen muodostumisen estäminen, kyllä se on se ensisijainen asia, mihin nyt pitää panostaa. Ja tehokkaasti. Ollaan jo myöhässä siinä. Liittyy viljelykäytäntöihin, metsätalouskäytäntöihin, soiden hyödyntämiseen ja niin edelleen. Kaiken kaikkiaan se orgaanisen aineen lisääminen ja hiilen sitominen pitäisi olla jatkossa keskiössä. Siinä tämmöiset pikaiset kommentit ja vähän tosiaan nostoja tästä Björnin esityksestä. Nyt mennään kohti juhannusta ja toivotaan, että vedet pysyvät kirkkaina. Kiitos.